Skrrpama gang shit, täällä on King Barber. Yksi auto, sen nussita paska tää rikkari, sit jälkeen lähde juoksee. Sitten mä tekin yksi paveri kirjoita täällä. Sitten jälkeen mä soitan poliisiin. Nyt on poliisi pari 15 minuuttia, ei tule mitään. Poliisi tuli. Jumala nimi, poliisi tuli. Sitten jälkeen mä soitan poliisiin, mä sanon tulkaa tänne yksi autossa nussita paska tää rikkari. Sitten mä en tiedä kuka toi omistaja. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten jälkeen mä laitan toinen puoli video. Joo, toi auto-omistaja, toi muija blondi. Jumalan nimi, minä ei pysty vapuun. Hän sitten jälkeen sanoi, ei vittu, sä lyö mun auto. Sen takia ei ikinä, ei mene siellä. Sitten jälkeen Jumalan nimi, 40 minuuttia poliisi ei tule tänne. 40 minuuttia. Toinen auto on, ei ole mitään. Lähdetään vain katsotaan muija, ollahan vittu vihaan. Jumalan nimi. Että hän sanoi kiitos paljon, ketä tää paperi kirjoittaa, hän lähtee siellä. Joo. Toi muija, hän soittaa poliisi, Jumalan nimi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt on 50 minuuttia, poliisi ei tule. Joo, toi auto lähtee, Jumalan nimi. Damn. Poliisi, missä oot? Vittu.